Täällä sitä ollaan huomenta, kun päivää melkein kaikille. Melkein päivää kaikille. Täällä on päivät menossa ja kello on kohta 11. Ja kello tulee 11 ja meikällä heräs tossa joskus. Jo 8:00 olin jo ylhäällä, mutta sitten mä ajattelin, että kun mä oon jo 8:00 ylhäällä, niin mä otan aamulääkkeet ja avaan noi verhot valmiiksi tossa ja painun nukkumaan. Ja nukuin 9:22. Et mä nukun sinne asti, mutta sit mä nukuinkin vielä varttiin vaille. Ja sitten siitä tasan 10:00. Näin, että nyt vasta ollaan aamukahvilla ja kello hiipii jo 11:00 ja täällä aamukahvit menossa. Sitten mä ajattelin tässä, että kun on aamukahvit menossa, niin vois siitä jotain haukata kitusiinkin naamariin, vois jotain ottaa ääntä kohti. Niin mä sitten ajattelin, että eiköhän tästä sitten voitais vetästä valkosipulijuustopuuroa naamariin. Mitä sitä siihen sanottu, jos meikään vetelee valkosipulijuustopuuroa naamariin, että tää napareuskaa? Olisiko siinä mitään ideaa? Kaksi. Kerta kierpään noin, vedetään vähän juusto kunnolla puuroa tosta sitten, vähän semmosella juustopuuro meiningi, kun tolla ei juustopuuro meiningi, kun tolla valkosipuli juustopuuro meiningillä. No, hitto kun ei vala valoosa tosta noin. Yksi. Kaksi. Kolme. Neljä. Ja viisi desiä vettä. Ja valkosipulin juustopuuro kunniaan. Valkosipulin juustopuuro, että varmasti lähtee mukavasti päiväkäyntiin, kun vedetään valkosipulin juustopuuroa niin, että napa ruskaa, että siihen nähden. Että semmoista. Valkosipuli juustopuuro kunniaan. Joo, mä rupeen veteleen tästä valkosipuli juustopuuroa. Täältä otetaan tätä valkosipulia runsaasti. Valkosipuli jauhe. Siitä se. Ja täältä pitää ottaa juusto. Tai sitten jos mä haluan siihen vielä, niin siihen voi laittaa vielä päälle oikein. Munaa päälle. Ai. Siihen voisi hauduttaa munaakin joukkoon. Sinne voi hauduttaa vaikka munaakin tonne. Munaakin sinne joukkoon voi hauduttaa. Se on hyvää. Muna on just sopivaa siinä. Se on just 5/5. Mut joo, mä rupeen tässä valmistaa tätä aamun valkosipulin juustopuuroa ja ehkä sinne luikautan, munan joukkoon, sinne saa nyt nähdä sit, jos mä munan luikautan joukkoon. Mut ainakin valkosipulin juustopuuro on tulossa. Mut joo, ei tässä nyt sen kummempaa. Tällässä aamulla tällä kertaa puurot naamariin ja sit katsotaan miten tämä viikko käynnistyy. Näin käynnistyy viikko täällä. Tee sinäkin valkosipulin juustopuuroa ja sukat lähtee jalasta. Silloin pyörii sukat jalassa, kun teet semmoista sapuskaa. Joo, jatketaan täältä. Puuroa naamariin. Jos sä näkee.